No niin, No nyt olisi niin. sitten tämmönen vähän niinku haaste iskelle, että nyt olisi mä sain silloin kakkosluokalla, mitä oli nokkahuilun, joka on siis tässä, niin nyt olisi sun vuoro kokeilla ja opetella vaikka vähän soittamaan. Mitäs sanot? No joo, no se sul helpompi. Sä oot varmaan viimeksi soittanut kuin minä. No niin, no en mä tiedä, niin on sitä kakkosluokasta kauan, mutta No mä en oo varmaan ikinä soittanut mitään nokkahuilua. niin, no en En mä tiedä. ikinä. Ei se nyt kauhean vaikeeta nyt ole, että kun vessa vähän sävelkorva. No mikä biisi tän nyt No pitäis en minä soittaa? tiedä, vaikka Paranoid. Soita parana. Niin. Sen kun soitat, niin kuule tulee 500 Mulla on euroa. selkä niin kipeä, kun on mustikastus. Niin, mahuitko? Täh? Mahuitko? Mustikka. Niin. Oota. Noniin. Ei nyt ihan noinkaan. Tai kuulostaako joku sika rääkyis? No helvetti, minä oo soittanut tämmöisellä. Joo. Ei ihan Ei päästä voi- musiikkikouluun. Älä nyt. No joo, Älä okei, nyt, joo, kun joo. mä treenaan. Selvä. Okei, melkein. Hei, mikä se oli se ostakaa makkaraa? Tää on kyllä enemmänkin ostakaa korvatulpat. Voi helvetti, en minä tätä osaa. No opettelet. Saakeli. Opettelet. No ei Roomaakaan rakennettu päivässä. No ei, mutta kyllä nokkahuilu voi opetella päivässä. Älä viitti, toi nyt kuulostaa ihan hirveältä paskalta jo nyt ihan oikeesti jo. Yritäks sä edes? No en minä! Älä nyt huudaa! Saakeli. Herra jest. Mitä se on sulle tehnyt? Et sä et voi suuttua, jos sä et osaa soittaa nokkahuilua. Kyllä sen topit sitä soittamaan. Ei oo niin justiinsa. Ai muka oppii soittaa. Niin. Mitä sä nyt riehut siihen? Ai kuule soi paremmin sun Ist, päässä. ei kun nyt rauhoitut. No, mä kerran vielä kokeilen. Miten niin kerran vielä kokeilet? Kyllä sä voit kokeilla vaikka toisen kolmannenkin kerran. Ei sen tekalla mene herra jestas. En varmaan. Toi kuulostaa ihan paskalta. Mitä sä nyt duunaat? Pitkälle pyrkeet. Ei tästä tuu yhtään No mitään. no En älä, minä osaa mitä sä mulle huudat? Mitä? Eihän se mennyt rikki, sä yrität vaan niin palat siitä. Niin, no mut perkele. Saatana. Tuo on aika säälittävä. Mummin tommonen. Ei se... Eihän se mene rikki, saatana. Nyt on noloa! Nyt on noloa! Heikko saanut edes rikki yhtä nokkahuilua. Niin. Voi. Tuli mökö.